Se oli sitten siinä. Se oli sitten siinä. Ensimmäinen vaali oli sitten siinä. Tota, tota, mitä tulee ääniin? Mun ennustus oli... Luonnollisesti mä tein mun ennustuksen olemassa olevan datan perusteella. Ja sen perusteella oli syytä olettaa että Alexander Stubb pyörii. 25 paikkeilla, Pekka Haavisto reilussa 20, Jussi Hallaho vajassa 20. Jussi Hallaho jäi 19 prosenttiin, Jussi on ollut onnistunut kampanja. Jussi on ollut, ollut onnistunut kampanja, se on saanut kutakuinkin sen oletettavan määrän, mitä perussuomalaisella olisi näissä vaaleissa ollut mahdollista saada. Jussi Hallahan kampanja on ollut onnistunut, mutta niin on ollut Stubbilla myös ja niin on ollut ha myös Haavistolla. Reenin kampanja on ollut yllättävän hyvä myös, vaikka se onkin jäänyt tuommoiseksi sivuhahmoksi. Ää, Stub sai pari prosenttia enemmän ääniä kuin mitä minä odotin, ja Haavisto sai 4-5 prosenttia enemmän, mitä mä olisin olettanut. Um, eli haavisto ylitti minun odotukset enemmän kuin mitä Stub ylitti. Um, kolmen kärki oli se, mitä minäkin oletin, jälleen kerran datan perusteella. Oli syytä olettaa, että Stub voittaa haavisto Toka ja halla on kolmas. Um, tuota, tuota, Li Anderson ei tehnyt uutta Vasemmistoliiton ään, ää, äänestysennetystä. Tota, Li Anderson sai 4,9 prosenttia, en, suurin, suurin määrä on ollut 5,5, tota, vi, ei viime vaaleissa, mutta tota, jonka on äh, Arhimän nimissä. 5,5 prosenttia. Ilman taktista äänestämistä mahdollisesti Li Andersson olisi saanut pari prosenttia enemmän. Tota, tota, ähm, Vasemmistoliitto voitti kuitenkin SDPn, mikä on aika merkittävää. Se on aika merkittävää, ja se on SDPlle aika suuri tappio. Tota, tota. Nyt ollaan taputeltu ensimmäinen vaali. Kahden viikon päästä toinen vaali. Me ollaan täällä jälleen kerran käymässä toinen vaali läpi. Tai vaali läpi. Toinen vaali sillä kertaa. Ähm, mä osas, alkuun osasin ennustaa jotain tällaista tulosta, mutta sitten aloin oikeasti pelkää, että halla kilpailisi Tää sille on syysä minkä takia mä luotan dataan. Ää, mä, mä luotan dataan nimenomaan sen takia, että data on yleensä se, johon kannattaa luottaa. Ää, ää, oma perustuntuma voi olla harhainen, niin kuin mitä se perussuomalaisella nyt vähän oli. Aletaan katsoa näitä, näitä Stubbin ja Haavisto tenttejä, sitten jahka niitä tulee. Odotetaan, että me aletaan saada pikkusen enemmän ehkä ilotulitteita, ilotulituksia näissä tenteissä. Tota, tota, ähm, ei mitään, kiitos käynnistä. Tämä oli... Väsyttävää, mutta ihan hauskaa. Um, jatketaan Sims Big Brotheria kahden viikon päästä. Nyt kaikki, kaikki sanoo teille hei hei ja tuota, nähdään huomenna ja jos ei huomenna, niin nähdään jatkossa. Kiitos ja näkemiin.